Sunnuntai päivä, päivän pitkä lenkki tehty, tällä kertaa 30 kilsaa. Tietää sitä sipsiä saa syödä. Energiankulutus on ollut sen verran kovaa, että syötävää toki on hyvin, mutta sitten vähän herkkuakin on luvallista syödä, tai luvallista ja luvallista, mutta että voi syödä kyllä, että miten monta kohan tuotta kaloria kuluu pitkän lenkin aikana. Ihan hyvä 120 viikko tuli kuudessa päivässä. Oli tosiaan keskiviikkona lepopäivä. Tiistaina oli 12 kertaa tonne, sitten huilipäivä ja torstaina 20 kertaa 200. Muuten oli sitten juoksentelu, eli työmatkalenkkeily. Lauantaina oli mäkivetoja, minuutin mittaisia matolla 12 kappaletta. Siinä oli viikon pääharjoitukset ja tosiaan tänään sitten 30 pitkä lenkki. Tein eilisestä mattotreenistä oman lyhyen videon, löytyy YouTube-kanavalta. Se, mistä tänään ajattelin jatkaa, on se, kun tein tästä maantieviestistä St. Olavsloppetista vuodelta 2004 semmoisen kohtuun perusteellisen videon, niin 2004 vuotta tässä pengoin ja löysin kisat listattuna vuodelta 2004. Hurja määrä, yhteensä 38 kappaletta, niin ajattelin näitä käydä muutamia läpi. Lähdetään vaikka ainakin loppuvaiheesta liikkeelle. Juoksin Frankfurtin maratonin, se oli lokakuun lopulla muistaakseni, 2026 meni. Ja se oli 39. kilpailu sitten siinä tapauksessa. Mut sitä edeltävä oli tämmöinen Kivimäki-maraton Saarijärvellä. Puolimaratonin juoksin siellä muutamaa viikkoa ennen. Tuloksena oli 1.14.36. Kaivelin tuloksia, löysin vanhan. Ketä kiinnostaa nimisiltä blogisivuilta. Löysin tulokset. Tässä on muutamia kuvia, laitan näitä. Se oli tosiaan raskas reitti. Lähti siitä koululta, joka on lakkautettu. Maraton oli päämatka. Siinä oli seurakaveri Markku Kalliokoski ja toinen kaveri Jari Lahti taisteli voitosta sillä reitillä. Jari Lahti taisteli voiton itselleen 2.46.37 ajalla. Ja Markku Kalliokoski oli kakkonen 2.47.55 ajalla. Kolmas oli Keijo Sivil 3.08. Selkeästi on jäänyt piirimestaruusmaraton, että semmoistakin on joskus juostu. Kivimäki-maraton ei enää juosta, mutta tosiaan oli raskas reitti ja silleen jäi syksystä muistikuvia. Se, että tosiaan, oli nousua ja laskua ja hiekkatietä taisi olla suurin osa. Keski-suomalainenkin taisi tehdä jonkun jutun, en löytänyt sitä. Ja toki suunnistuksen maailmanmestari Jani Lakanen, kun oli, niin oli sitten tosiaan lehdistökin kiinnostunut. Mulla oli siinä alla aikamoinen määrä viikko, parikin varmaan muistaakseni ennen Frankfurtin maratonia, mutta Jani Lakanen voitti sen 1.13.48 ja itse jäin 50 sekkaa 1.14.37. Juostin siinä yhtä matkaa ja niin sitten lopussa vähän karkas, mutta muistan sen juoksun ja silleen, se valmisti hyvin maratonia varten, missä sitten tosiaan 20 minuuttia se silloin enkä parani ja oli Vaikoskin kuun porukalla mukava tämä Frankfurtin maratonin reissu. 2004 lähti liikkeelle Vantaan Hakunilan juoksulla 33.08. Sitten se oli 10. päivä tammikuuta, 24. päivä tammikuuta. Jyväskylässä oli hallitonni 2.38.49. Sitten sen jälkeen oli 3 tonnia 31. tammikuuta. Itse asiassa joo, se oli Kuopiossa. Siellä parani huikeasti oma ennätys. 2.33.96 juoksin. Varmaan parikymmentä sekuntia parani. Sitten oli vielä kun meni niin hyvin, en halunnut enää Jyväskylässä juosta sitten uudestaan 3 tonnia 6. päivä, eli viikko myöhemmin, helmikuussa, 2.02.72. Sitten pidän sitten ihan hyvänä aikana Jyväskylän 200 metrin radalla.
täällä lukee, että täysin alusta asti oli neljäs. Lukee myös, että oli rytmi ok. Sitten siirryttiin, kevät kun tuli, niin maantielle. Edustin Parkanon urheilta vielä silloin Eurajoella. 3.4. oli piirimestaruusmaantie 33.25. Sitten Saarijärvellä, tai siellä kilpailun ulkopuolella, niin 32.25. Paljon kovempaa, minuutti 10 kovempaa kulki. Se oli 10.4. Sitten oli karhuviesti. 11 kilometriä, eli se oliko se sitten avaus- vai päätösosuus, 34.47. Sitten tultiin kohti näitä maantiekisoja, eli S-maantietä. Oulussa juoksin 1.09.59. Merkittävä tulos sinänsä, että alitin sen 1.10, joka siihen aikaan oli se, että pääsee Kalevan kisoihin osallistumaan. Sekunnilla vaan alitin. Se oli oman uran kannalta hyvinkin merkittävä juoksu. Ensimmäinen 5. sitten Jyväskylän katujuoksussa 4. maraton 34.27. Se oli ensimmäinen 5. tosiaan. Ja sitten oli tuo 8.5. Jämihölkkä Kangasmaastossa 9.3 kilsaa. Tarkka aika ei edes näy. 31 minuuttia riisaa. Sitten tultiin jo SM-maastoin. Porvoossa lyhyttä matkaa, 4 kilometriä, aikaa meni 12.40, sija oli 12. Täällä lukee, että melko rankka maasto, unelman juoksu. Sitten tosiaan oli ihan huippujuoksu. Ja sitten oli, täällä on, kohta siirrytään kesäkuulle. Valkeakoskella on jossu 8.36, 12.6. Ja sitten 24.6. Itse siinä välissä oli sitten tuo Forsson Suvilta 1.09.11. Eli se oli se katsastus vähän sinne Saint Olavs loppettiin. Se oli 1.09.11 ja siitä 5 päivää, niin Jyväskylän harjulla 24.6.20.82. Ja Forsson jälkeen sitten oli aika pian tuo, kävin näköjään Hämeenlinnassa vielä juoksemassa 5 tonnia, tai se Keudullakin juhannuskisa, 1.05, 4.04, sitten tuo Hämeenlinna 5, 14.54, olisikohan se ensimmäinen alle 15 minuutin alitus ollut. Sitten oli tämä Ruotsin reissu, siellä oli 3 kisaa, Östersundissa, Oressa ja Trondheimissa, 10.5, 15.8 ja 9.5. Täällä oli keskivauhdit 3.19, 3.15 ja 3.08. Ihan hyvää vauhtia, mutta sen nämä Saint Olavs lopetin juoksut nosti sitä kuntoa ja silloin niin järkyttävää hyvin. Ja sitten kun tulin Suomeen, tämä oli siis 9.7. Trondheimiin, niin siitä sitten Nokialla 21. päivä, eli pari viikkoa myöhemmin, juoksi 5 tonnia A-rajan. Se oli piirimestaruuskisa, niin 14.42 olin kakkonen ja Erojärven Vesa voitti. 14.42 oli riittävän hyvä kuitenkin Kalevan kisojen pääsyyn myös vitoselle. Sitten oli seuraavana päivänä 1.05 ja 4.01 ihan hyvin kuitenkin. 1.05 ei tosiaan päämatka ollut itsellä. Sitten kesä jatkui. Toijola on kansalliset perinteinä ollut pitkään 24.7. 3.835 ja sitten lähestyi jo Kalevan kisat. Vaasassa oli sinä vuonna. Olin 7.5 tonnilla 14.40 ja 90. Sitten 1.8. seuraavana päivänä 10. Olin 12. 31.16. Kuuma päivä oli tämän mukaan. Tullaan mielenkiintoisiin kisoihin. Virroilla 6.8. juoksin 1.05, 4.03. Muistaakseni Olli Toivola. Yritin vuorovetoa tarjota, ei kelvannut verin alusta loppuun ja voitin. Sitten oli vielä virtaa niin paljon, että päätin ilmoittautua 200 metrille 1.05 jälkeen ja sain virallisen ajan 26.81. Sitten oli 10. päivä 8.
Hämeenlinna, tähtikisat, 800 metriä, 1.59.86. Ei saanut enkka olla, mä oon kaksi kertaa alle 8 juossut, mutta tuo oli yksi. Täällä lukee, että herkkää oli. Sitten tosiaan Ylöjärvellä 12 päivä, kaksi päivää myöhemmin, 4.00.45. Ei mennyt tonni vitonen alle 4 silloin eikä myöskään myöhemmin. Sitten taas 17 päivä, 5 päivää myöhemmin, 400 metriä, 44.50. Eli tämmöinenkin tulos löytyy. Hän lukee, että 25.5 oli aloitus, eli liian kova ja vähän sitten hyydyin. Eli elokuuta eleellään tässä vaiheessa. Sitten oli perinteiset kympinkisät syksyllä. Hervannassa piirimestaruus 10, 31.30, 29.8. Sitten oli 30, sitten oli 7.9. PK oma ennätyskisa 31.52. Olisiko tämä ollut sitten Harjulla? Pitoset 16.04 ja 15.48. Sitten vielä omat piirimestaruuskisat, kun Parkanoa edustin, niin 11.9. Vammalassa omalla vedolla 31.36. Eli on se kyllä kulkenut ratakymppi joskus ihan mukavasti. Siitä sitten siltojen juoksuviikkoa myöhemmin Jyväskylässä. Entinen Finlandia-maratonin edeltävä Jyväsjärveä kiertävä kierros tai reitti, 13 kilsaa, 42-39, olin kakkonen, vedin joukkoa, täällä lukee näin, Kero Jaakko luultavasti peesas ja tuuppas lopussa ohi, ainakin tämmönen muistikuva on. Sitten 25.9. Kuortanen maastofinaali, siellä olin Parkanon porukalla, mä olin neljäs, 7 kilsaa ja 24.10. Sitten oli tämmöinen seuran oma viesti, 1.3 kilometriä, niin 4.25. Täällä lukee, että täysiä ja Parkana oli joku kapin toinen. Ja sitten tosiaan maratonia varten alkoi treeni, oli tämä Kivijärven maraton. Mutta tässä on juoksut, itse asiassa täällä vielä lukee, että muut kisat. Lapuan uuden vuoden juoksu ollut ensimmäistä ennen Vantaan juoksua. Lapulla oli 6 kilometriä, oli neljäs, mutta 39 kilpailua ilmeisesti oli vuonna 2004. En tiedä, en enää pystyisi niin montaan juoksemaan 44-vuotiaana, ei palautuisi niin hyvin. Listalla on kuitenkin nämä juoksut. Ja tilastopäästä pitäisi suurin osa kisoista myös jo löytyä, paitsi nämä, mitkä ovat virallisia matkoja, nämä hölkkäkisat. Tässä on junnuille vähän esimerkkiä, että kuinka voi paljon kilpailla. Näyttäisi siltä, että hyviä tuloksia tuli osittain ahkeran kilpailun nostaman hyvän kunnon ansiosta. Ja tämä Sait Olavsloppetin kolmepäiväinen maantiekisa oli kyllä raaka ja kova yhdistelmä, mutta kuntoa nosti hyvin ja matkat kulki sinä kesänä. Ehkä yksi parhaita kesiä tosiaan tämä vuosi 2004.